Kai Miesmäki, Kiinteistö Oy Koskitammen toimitusjohtaja. Olemme nyt Tampereella vanhassa Pellava-tehtaassa. Mikä tämä kyseinen tila on, missä juuri nyt olemme? Tämä tila on toiminut pääkonttorina, Tampereen pääkonttorina ja sitten vielä Tamrokin pääkonttorina hetken aikaa, ennen kuin muutettiin Myllypuroon. Ihan tarkkaa aikaa, milloin tämä muutettiin pääkonttoriksi, en tiedä, mutta ainakin 50-luvulta saakka. Kuinka kauan nämä tilat ovat olleet tyhjillä? No, osa tiloista on ollut tyhjillä noin 1,5 vuotta, osa on ollut ihan jopa 2 vuotta, ja osa tiloista on sillä tavalla, että tällä hetkellä tulee vuokralainen sisälle. Ja mitä näissä tiloissa on viimeksi ollut? Täällä on ollut Metsun toimintoja pääasiassa. Noin pitkällä tähtäimellä, mitä toimintaa näihin tiloihin haluaisitte? Nämä ovat varmaan teille aika kallista pitää tyhjillään. Nämä on äärettömän kalliita pitää tyhjillään. Suunnitelma on, että näihin tehtäisiin asuntoja, pääasiassa asuntoja, ehkä sitten jonkin verran muita tiloja tuonne alakertaan. Tavoitteet on kyllä niinkin päin, että näitä tiloja, muita tiloja olisi enemmänkin, mutta prosessi on käynnissä ja katsotaan, mitä sitten tulee. Kaupunki on ilmaissut muun muassa apulaispormestari Olli-poika Parviainen, että tänne sopisi taidemuseo, muumimuseo ja kenties vielä TR1. Miltä nämä suunnitelmat kuulostavat? No, varmaan tänne sopisi vaikka minkälaisia tiloja, että tähän tarjottiin kaupungilla alun pitäen, kun tästä päätettiin luopua. Vasta myöhemmin kaupunki sitten kiinnostui asiasta, mutta silloin oli jo suunnitelmat asunnoiksi tehty. Varmasti tämmöinen kompromissi vieläkin olisi ihan tehtävissä, että riittävä määrä asuntoja sitten tuonne alakertaan, ehkä jotain muita tiloja. Entäs jos kaupunki ostaisi tämän kiinteistön ihan museokäyttöön, niin onko se realistinen vaihtoehto? No, meillä on tästä esisopimus olemassa rakentajan kanssa, ettei se tällä hetkellä ole realistinen, mutta varmasti tämmöinen kolmikantasopimus voitaisiin tehdä, ja eihän kiinteistön omistajalla siinä mitään ole sitä vastaan, mutta toivoisin, ja oikeastaan se on välttämätöntä, että päätös syntyisi muutaman kuukauden sisässä. Muutama joudumme miettimään tähän ihan muita ratkaisuja.